Kasari alkugraffitin meininki oli erittäin hyvä. Silloin ei jyrätty muiden biissejä, silloin oli se respekti ja se oli hedelmällistä aikaa Suomen graffitille. Tämä ruma betoniseinä on nyt kauniimpi, kun mä kävin siihen suttaamassa. Niin ei tietenkään myöskään oikeuta mua varsinaisesti. Sitten eri puolilla kaupunkia rupesi kehittyä erilaisia tyylejä ja eri asenteita. Et ne vaan menee vittu ees taas ne junat, ja sun nimi on siinä kyljessä. Ei sitä menty himaan ennen kuin vittu kannut oli tyhjiä. Koitettiin olla jäämättä kiinni, mutta ei sekään aina onnistunut. Mä dikkaan tehdä sitä, mitä mä teen. Et ei mua yksi vitu vartijaretku tai poliisi sillä tavalla pelottanut. Miten voi vittu graffitista joutua vankilaan? Tää on kulttuuria, tää on taidetta. Mä voisin tehdä paljon typerämpääkin hommaa. Veronmaksajan raha. Paskamarta, ei mua kiinnosta tommonen yhtään.